voi äiti kulta. Mitä jos tulisit muutamaksi päiväksi tai viikoksi lomailemaan tänne meidän luokse Pindaaliin? Ihan koska vain haluat. Ennen kuin sanot saman tien, että tule, minun on pakko mainita, että pappila on tosi tilava. Sinulle on varattu rauhallinen huone kaikkine mukavuuksineen. Meillä on hieno flyykeli ja voit harjoitella ihan niin paljon kuin haluat. Eikö olisi mukava päästä muutamaksi viikoksi pois hotelleista? Äiti kulta lupaa, että tulet. Me pidämme sinusta huolta ja hellimme niin paljon kuin mahdollista. Viime tapaamisesta on ihan järkyttävän pitkä aika. Lokakuussa tulee jo 7 vuotta. Rakkaat terveiset Victorilta ja tyttäreltäsi Eevalta.